Jukka Holopainen ja nyt on jäämässä eläkkeelle ihan tässä varmaankin lähipäivinä. Ja tällä hetkellä asutaan nyt tässä kerrostalolla sitten Tyrnävällä. No niin, ja minä olen Hilkka Väliaho ja olen ollut jo eläkkeellä 1,5 vuotta. Niin, tämä on Laptin tekemä kerrostalo. Tämä on 4-kerroksinen talo ja me asutaan tässä 3. kerroksessa. Ja tämä onko tämä pieni kolmio? No, 64 neliöinen. Että 2 mahutaan oikein hyvin tähän. Me päästiin tosiaan rakennusvaiheessa jo ihan siinä, kun oli ennakkomarkkinointi Laptilla, niin jo silloin varattiin. Tässä ei ollut mitään vielä, kun me jo varattiin. Ja nuo myyntimiehet, nämä on mukavia kavereita. Niin, siellä on hyvä tiimi varmaan tuolla työyhteisössä. Asiakaspalvelu on hyvä. Sitä minä olen ihan jo, että niillä toimii. Kyllä se Lapti hyvin piti yhteyttä ja pääsi vaikuttamaan. Olisi saanut valita ihan niin sisustusmateriaalejakin. Ja tosiaan niin pääsi niihin vaikuttaa. Mitä vieraat käypi, niin sanoo, että miten saadaan nykyään näin hiljaisia kerrostaloja. Se on kyllä moni kehunut sitä, että täällä. Ja itsekin ollaan kyllä tojettu se. Yhteydenotot pelasi hirviä hyviä. Mitä me on jouduttu ottaa sinne yhteyttä, niin on kyllä saatu yhteys ja ne ovat vastanneet. Ja tosiaan, niin en minä voi moittia Laptia. Ei, siinä on kyllä hirviä hyvin toiminut, että kun meillä jääkaapissa ei pysynyt hyllyt paikallaan, kun se oli jotenkin näin pullistunut. Niin mä sitten aikani pyörittelin ja kun alkoi kupit tippua ja mä sitten mietin, että kellehän sitä pitää soittaa. Se ei ollut Latti-homma. Ei ollutkaan, mutta sillä lailla, että niillä hyvin toimi tämä vaihtosysteemi, että se kuuluu ihan luontojaan, että eihän semmoista tarvitse hyväksyä, että se sitten toivat uuden kaapin ja hoitivat homman kuntoon, että eihän se seinien tekijä vika ole, mutta kuitenkin toimi tämäkin homma. Voin kyllä tosiaan suositella lämpimästi, ja ihan Laptin tekemiä taloja, niin ne on kyllä hyviä taloja.